olla itse saada olla itse vien vireä ja suhtautua elämään sillä kannalta. Elämä on kiva. Ja rakastaa toisia ihmisiä. Iloinen mieli, kun säilyy mukana, niin se on se A ja O. Mä näen kaikessa hyvää. Kaikissa on jotakin hyvää. Tasan asenteen, että kaikki on hyvin, niin kauan kuin on terveyttä, niin on vähäkin, niin on hyvin. Ja todella se iloinen mieli on tärkeä näissä. Se tarttuu. Niitähän on monta, mistä pitäisi pitää kiinni, mutta yhtenä tärkeimpänä niin minä pitäisin siitä, että on hyvät suhteet kaikkien ihmisten kanssa.